Morjesta vaan kaikille, meikäläinen Ets, ja oikein paljon tervetuloa Bedwarsien pariin. Pelaillaan tosiaan tällä kertaa Hypixelissä Teams-modessa. Tää meidän tiimiläinen ei yhtään halunnut nyt rakentaa loppuun tota, mutta annetaan mennä. Let's go. Let's go. Okei, meissä sinne. Mä lähden rakentamaan tänne. Tää ei varmaan ole yhtään nopeampaa, eikä tästä ole yhtään enempää hyötyä, mutta ei se mitään. Hei, mulla on aihe tälle videolle, joten tervetuloa kuuntelemaan Etsin Storytime. Elikkä tarina kertoo mun gaming setupista, mikä on aina ollut aika roskaa. Ja nehän on näkynyt näissä meikäläisen videoissakin, että joo, että jaa tämmönen setuppi, niin kyllähän se näkyy, että videot on aika heikkolaatuisia. No sittenhän tässä kävi nyt sillain, että meikäläinen meni tonne Snapchatin, vähän stutter, mutta menin Snapchatin ihmeelliseen maailmaan ja totesin siellä, että jaa, siellä lukee jonkun MyStoreissa, että tulkaa hakee tää näyttö pois, että mä heitän muuten roskiin. No olin sitten siellä, että hetkone, että mullahan ei oo kahta näyttöä. Eikä kyllä ikinä ollutkaan, että miltähän se tuntuisi. Ja sitten olin silleen, että no, äkkiäkö sen kokeilee? Ja otin sitten sen näytön sieltä. Hetkone, takaisin sieltä. Mä tiedän, mitä sä ajattelit. Sä ajattelit, että sä oot ovella. Et sä ole. Noniin. Olin sitten silleen, että hetkinen, mä halusin näytä ja katsoin sitten, että joo, tunnin ajomatka. No, lähdetään hakemaan. Lähdin sitten hakemaan sen. Ja nyt ollaan tässä. Mulla on uusi näyttö, tai siis mulla on toinen näyttö. Mulla on kakkosnäyttö tosiaan nyt tässä mun setupissa. Ja tää on siis sitä varten, että nyt mä näen esimerkiksi OBSn tai Spotifyn samaan aikaan, kun mä pelaan. Ja tää on hyvin oleellista, tai olennaista, sen takia, että nytten mä sen päivitin ja katoin, että mitä käy, kun mä pistän OBSn päälle. Mä oot, jaa. No siinähän kävi sitten sillain, että toi ongelma, mikä mulla aikaisemmin ollut noitten videoiden kanssa, on ollut se, että mä oon nukkunut siis 3 tuntia, mulla on ollut 10-tuntinen työpäivä tässä, että nyt menee hetki, kun mä mietin. Niin. Ongelma on ollut videoiden kanssa. Miksi mä sanon sharp miakka? No niin. Ongelma on ollut videoiden kanssa se, että ne kun mä kuvaan tai avaan OBS:n, niin se automaattisesti rupeaa niin kuin repeilee se kuva. Mä en ikinä tiennyt, mistä tää johtuu. Ja nyt kun mä hankin ton toisen näytön ja avasin ton OBS:n tohon niinku kakkosnäytölle, mä huomasin, että joo, tää ongelma hävisi ihan täysin. Et voiko se ihan oikeasti olla vaan sen takia, että kun mulla oli niinku OBS niin sanotusti tuolla Minecraftin alla päällä, siis alla auki, tai kuvaamassa, tai mitä, miten sen nyt haluun sitten niin kuin muotoilla, niin se sitten niin kuin oli liikaa jotenkin meikäläisen esimerkiksi näyttikselle, ja sitten se oli silleen, että kapau, mä meinaan räjähtää, mutta sitten se ei räjähtänytkään. Haha! Ole, opetä, hälä, ja oho, mä en tiedä, mitä mä synkötän. Mä toivoisin, että te ette myöskään kyseenalaista sitä, mutta jos on pakko kysyä, niin tiedätte jo vastauksen, että en mäkään tiedä. Olisi ollut kiva tietää, mutta en mä voi kaikkeen antaa teille vastausta. Okei, Pink Team. Tässä. Au. Mennään fighttaa sitä. Oi kun sä oot ovella, oi kun sä oot ovella. Oh! Sä ajattelit, että sä räjäytät mut alas, mutta mä pudotinkin sut. Mulla ei ole mitään, millä mä voisin rikkoa tätä teidän
Siisti. Tosiaan. Mulla ei ole mitään, millä mä voisin rikkoa tätä teidän maailmaa. Mulla on 12 emeraldia. Nyt me mennään kyllä ja kovaa. Nyt me mennään kovaa muuten piilo. Älä muuten älä pudota mua. Please. Äkkiä tosta vähän ja saaks mä tuolta vielä tommosen? No sitä mä en kyllä enää saa. Mutta se kyllä riittää meille. Elikkä nyt me halutaan ostaa TNT:tä. Hei! Hei! Loppu. Eiköhän ne nyt ymmärtä. Ja TNT:tä. Ja mennä sitten tonne. Mä en tiedä mitä tossa just tapahtui, mutta mä selvisin siitä. Koitatko sä niinku ihan oikeesti samalle henkilölle samaa jekkoa uudelleen? Et ties kokeile. Siis mä haluaisin niin räjäyttää tää alas. Mitä? Miten? God! Huhhuh. Joo. Mä en tiedä kyllä mihin kohtaan me jää tätä mun storytimea. Joo. Tosiaan mun kuva repeili ja nyt se korjautui ja nyt se on hyvin kaikki. Yes. Ja on siinä sitten vielä yksi ongelma. Mä katsoin ja totesin, että tää on ihan kauhean näköinen tää mun video, että onks mä tämmösiä uppailuja? Sitten mä katsoin mun videoita ja nehän on ihan hirveän näköisiä. Ja sitten kun totesin, että eihän se niinku voi näyttää hyvälle minkään järjen mukaisesti, että jos mä kuvaan tossa niinku videon ja sitten mä rendaan sen jotenkin 1080p60fps, niin ei se niinku yhtäkkiä vaan muutu paremmaksi niinku video. Niinku ei se paranna se laatu varsinaisesti. No joo, mut ei. Se ei niinku vaan yhtäkkiä oo silleen, wow, mä valaistuin. Joten nyt mä tein ainoan loogisen asian, mitä mä tiesin, mitä mä voisin tehdä, ja päivitin ton mun OBS:n asetuksia. Menin sitten päivittää sinne sillain, että nyt meillä on bitrate vähän korkeammalla. Elikkä mukava juttu, ja aika ovella. Ei! Mä ihan oikeasti tein just ton. Mulla oli niin hyvä. Mulla oli niin hyvä meno tossa, mutta se meni. Joo. Mut tosiaan, niin mä päivittelin meikäläisen bitrate-asetukset kuntoon ja sieltä sitten vielä niin lisäilin striimin ehdotusten mukaisesti itselleni tommosen shaderin. Kuten huomaatte, niin nyt tää on vähän mukavampi katsoa. Oho, aikamoinen fortressi. Ollaanko me nyt niinku Team Fortress? Onks tää niinku Team Fortress in Minecraft? Joo, en mä rupea tämmösen. Mä en tiedä kuinka suosittu peli se on, mutta toi voisi olla niinku oikeasti clickbait of a lifetime. En mä niinku tiedä, mä en tiedä. Voi kakka! mä en tiedä mitä mä ajattelin, että tosta tapahtuu. Mä ajattelin siis, no, en mä ajatellut. Okei? Okay. Mä niinku ajatellut mitenkään, hei tässä käy nyt hyvin ja näin vaan. Mä vaan menin ja tein. Nyt mennään meidän Team Fortress 2. Setupeista taas alas. Punaiset on kuollut, eli turhan mennä sinne. Mut joo, mä lisäilin tämmösen shader packin itselleni. Tää on
Minecraft Enhancement, päällä, ja jotain päällä. Pysy siellä. Okei, no mä lähden pois. Mulla on meidän näkymätön pelaaja mun takana. Mitä tää nyt on? Joo, kiva. No, en mä nyt ajatellut, että tossa noin käy, okei? Mutta joo, tosiaan niin videoiden laatu pitäisi olla niin kuin sillain oikeasti jopa huomattavan paljon parempi. Tietysti sitä mitä se on, niin mä en pistä päätäni pantiksi, koska en mä näitä itsekään katsoisi näitä videoita. On nyt sen verran pahaa tekee silmille. Meillä on vissi joku trappi, meidän tää tiimeläinen osaa pelata. Voi kiva. Se disconnectas. Tosi kiva juttu. Joo. Katsotaas nyt jos... No sä nyt oot silleen, hei mä rikon tän sillan. Joo, ihan sama. Tuleekohan tää meidän tiiviläinen takaisin? Oh, hei, ne rikko sängyn. Yellow bed was deep fried by Tiger 617333. Eikö toi ihan justiin oikeesti nähnyt mua? Elä jaksa! Siis mä vedin niin hienosti ton, ja sit mä putoon tommoseen niinku aivan älyttömän tyhmään juttuun taas. Noi. Nyt meillä on niinku setupit valmiin. Nyt me rushitaan toi aqua, niin että se ei oo nähnykkää, että me tullaan täältä. Toisaalta mä en välttämättä haluis käydä, koska nyt kun noi fightaa keskenään, niin mä tavallaan voisin tästä niin kuin sniikkailla itselleni voiton. Ja noi valkoiset vaikuttaa paljon osaavemmilta kuin noi Aguan pelaajat, joten mitähän sillain, että me todetaan, että jaa, että sä tulet meidän takaa edelleen. Aha, mulla on muuten puumjakka. Mä en huomannut. Joo, messä sinne. Niin. Se ottaa huomioon, että nämä on ihan vierekkäin nämä saaret. Ja ne ei ole saanut vieläkään toistensa sänkyä rikottua. Mä oon oikeesti vähän ihmeissäni. Mikä tässä on niin kun homman nimi? Okay. I'll take that. Mä otan minkä mä saan. Tolle ei voinut mitään. Me tarvitaan kultainen omena. Noi. Toi. Ei. Toi. Me tarvitaan, otetaan vielä toi ja villaa ja sitten iron miakka. Elikkä nytten mä en usko, että on sen verran tyhmä tää jätkä kummiskaan, että se lähtee puskeen meitä. Joten me ollaan silleen ihan hyvässä, onnellisessa asemassa. Okei, no valkoinen kuoli. Se oli tyhmä. Se meni puskeen jotain muuta. Ja mitä käy puskijoille? No, näin näköjään. Ja nyt me lähdetään etsimään Aguan sänkyä. Se pitäisi olla täällä Aguan beissillä tietysti. Näin mä olettaisin, että täällä on. Se rikko mulle sen valmiiksi. Se rikko sen mulle valmiiksi. Elä jaksa! Meniks toi noin hyvin just?
Oi, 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 oi! Nyt kannatti kyllä katsoa melkein loppuun asti. Toi oli aika hieno meikäläisen mielestä. Se ottaen huomioon, että mä en osaa tätä peliä ollenkaan pelata, niin mä sanoisin, että on aika hyvä. Ja tosiaan, niin pistäkää palautetta vähän, että mitä ootte... Mitä ootte mieltä siitä tämän videon ylipäätänsä laadusta? Tiedän, että mä tulin tänne lobbyyn, niin tää vähän droppasi nämä FPS, mutta mennään tähän keskustelemaan, niin ne ei droppaa niin pahasti. Eli tosiaan, niin mitä olitte mieltä tämän videon FPS:stä, ylipäätään sulavuudesta, shadereista, bitrateista? Oliko jotain, missä meikäläinen voisi vielä parantaa muuta kuin gameplay, vai onko tämä muuten ihan täydellistä tämä video? Pistäkää ihmeessä kommentti alas, pistäkää tykkäystä, jos tykkäsitte videosta. Me nähdään seuraavan videon parissa, se olisi siihen asti, ciao!